Yhtä reikää podcast. Asia ammunnasta ja vähän muustakin. Oikein paljon tervetuloa kuuntelemaan jälleen kerran Yhtä reikää podcastia. Tänään on saatu vieras ja aiotaan puhua skiitammunnasta. Siitä teidän kanssa täällä on puhumassa Aleksi ja Harri ja Kalliosen Eetu. Yes. Ollaan saatu oikein ammattimies paikalle vihdoinkin tuomaan jotain järkeä tähän meidän toimintaan, mutta ei tarvi meidän huti ampua täällä podcastissa. No katsotaan. Just näin. Haluaisitko Eetu ihan ensimmäisenä lähteä liikenteeseen siitä, että kertoisit meillekin, mitä on skiitammunta? Joo, toki. Skiitammunta on yksi kansainvälisen ampumaratoiliiton haulikkoammuntalajeista ja siinä ammutaan käytännössä tuplakiekkoja 8 eri paikalta, jotka myötäilevät puoli ympyrää. Meillä on 2 tornia, korkea ja matala, A ja B niin kuin kutsutaan Suomessa, ja niitä kummaskin yksi heitin, ja niistä heitetään meidän kiekot. Ja yksi kierros on 25 kiekkoa, mitä me ammutaan. Lähdetään ykkösessä liikkeelle ja edetään kohti kasia ja ammutaan muutama yksittäinen kiekko aina jakkaralta ja sitten tupla. Vähän vaihtelee, on niin kuin joka jakkaralla oma juttu, mitä pitää ampua. Ja tätä mä olin just kysymässäkin, että onko se aina tuplakiekko vai toisilta ykkönen? Ei. Me ammutaan niin kuin järjestys menee, että ykköseltä ammutaan ensiksi A, eli korkea, tornin yksittäiskiekko ja sen jälkeen tupla. 2 sama, 3 sama, tullaan 4, ammutaan yksittäinen A ja B, ja 4 on niin kuin, se on kaikista kauimmainen jakkara nähdes, niin kuin torneihin nähden. Ja. Mennään 5, josta ammutaan yksittäinen B, eli matalan tornin yksittäiskiekko ja tupla. 6 sama, mennään 7 jakkaralle, mikä on taas sitten niin kuin B-kopin etupuolella niin jakkara, niin siitä pelkästään tupla, jonka jälkeen palataan 4, ammutaan 2 tuplaa, A, B tupla, B, A tupla, jonka jälkeen mennään 8 jakkaralle, mikä on niin kuin keskellä tornien välissä, ammutaan yksittäinen A ja yksittäinen B, ja sitten tuli 25 kiekkoa. Okei. Ammutaanko nämä keskijakkaran kiekot siten, että ne tulee yli, vai ammutaanko ne vastaan? Ne ammutaan vastaan. Siinä on niin kuin sääntö sanoa, että se pitää ampua ennen keskitikkua. Okei. Niin pitää ampua ja se ammutaan siihen. Jes. Eli metsästys BAsta tuttu tämmöinen niin kuin päinlentävä lintu. Niin, niin sanottu nopea kiekko. Jes. Okei. Ja aseina käytetään haulikkoa. Kyllä. Ja ymmärrykseni mukaan päällekkäispiippuista. Pääsääntöisesti päällekkäispiippuista, varsinkin maailmalla ei paljon puoliautomaatteja. Itse asiassa taitaa niin olla, että kansainvälisissä säännöissä sanotaan, että puoliautomaatteja ei hyväksytä enää. Ja yksi Arabiemiraattien sheikki on ampunut rinnakkaispiippusella kerran. Aivan. Kerran kilpaa, mutta muuten se on niinku ihan päällekkäispiippusta, mitä jengi käyttää ja niillä. Okei. Onko siellä joku, varmaan italialaiset merkit on hyvin edustettuina? On joo, siis ja Italialasta tulee niin kuin käytännössä suurimmat asemerkit ja me niin kuin, siellä on Beretta ja Perazzi on 2 isointa ja mä käytän itse Berettaa. Joo. Miten skeet-haulikko eroaa nyt tämmöisestä metsästyspäällekkäispiippusesta? No käytännössä niin kuin, ensinnäkin heti niin kuin rata- ja metsästyshaulikossa on niin kuin heti lähtökohtaisesti eroja. Niin kuin, piipun pituus on yksi, että normi metsästyshaulikon piippu on 26, 28, 30 tuumaa. Se on joku niistä, ehkä 28 on semmoista kaikista yleisin, mitä käytetään. Ja sitten skeet-haulikossa on vastaavasti 29 tuumaa kautta 30 tuumaa on tällä hetkellä trendi, mitä käytetään. Itse asiassa mun Beretas on 28 3/4 tuumaa, eli 73 senttiä pitkät piiput. Okei. Siinä on niinku piipun pituudessa tulee heti tuuman ero. No sitten piipuissa on niinku se ero, että skeet-haulikossa on käytännössä, ei ole välikisko ollenkaan. Niin metsästyshaulikossa on yleensä kiinteä välikisko tai ventiloitu, niin skeet-haulikossa ei ole käytännössä ollenkaan välikiskoa. Ja sitten päällikisko on yleensä ratahaulikoissa aina leveämpi, mistä tulee vähän enemmän painoa. Tai sitten toinen juttu, mikä on tullut muutama vuosi sitten uutena, että se on hiilikuituu se kisko. Se on taas niinku kevyempi vastaavasti. Ja sitten sillä voidaan kasvattaa piipun pituutta sinne 30 tuumaan. Niin se on ehkä niinku piipusta ero. Tietenkin vaihtosupistajat on käytännössä joka ratahaulikossa nykyään. On metsästyshaulikoissakin.
mutta vanhat aseet on tietenkin melkein ilma ja sitten taas niin kuin ratahaulikossa käytetään skiitissä varsinkin avarampia supistuksia, toisin kuin metällä taas metsästyshaulikossa on tiukat supistukset. Sitten perän muodoissa, pituuksissa, korkeuksissa on vähän eroja. Sitten yleensä kaikissa ratahaulikoissa ei ole automaattista varmistinta, toisin kuin taas metsästyshaulikoissa. Okei. Miten toi piipun pituus niin mihin se niinku haulikossa käytännössä vaikuttaa? Mä niinku huomaan, että on vähän outo tommonen, että se on mulle aina se putki ja sieltä vaan heitetään hauleja johonkin suuntaan. Yleensä ei sinne... Käytännössä se on just näin, että se on vaan putki, minkä läpi heitetään haulit sinne oikeaan paikkaan tai väärään paikkaan. Joo. Niin käytännössä on se sitä, mutta se mitä on haettu sillä pitemmällä piipulla tai lyhyemmällä piipulla on aika paljon nopeuteen liittyvää. Okei. Elikkä jos on vaikka 26-tuumainen piippu, niin se on tosi holtiton ampuu. Se on tosi nopea liikkeessään. Kun heitää siihen 30 putki tai piippu, niin se on paljon raskaampi ja hitaampi jo liikuttaa. Niin kun, sillä ei tehdä äkkinäisiä liikkeitä. Ja sitten tietyissä kiekoissa, mitä niin kun, meidän säännöt muuttui 2012, meillä tuli finaaliin 2 uutta tuplaa, mitä ei ammuta peruskilpailusta normikierroksella, niin niissä ammutaan aika kauas se jälkimmäinen kiekko, niin se pitempi piippu, niin kun, sillä on helpompi ampua kauas kuin lyhyellä. Aivan. Et siinä ei niinku haeta tavallaan sitä, niinku jos miettii jotain vaikka PRS-pyssyä, niin yleensähän niinku sillä pitkällä piipulla ei välttämättä ole niinku sitä, että okei, se lähtönopeus kasvaa jonkun verran, mutta sitten haetaan ehkä enemmän sitä balanssia, että sun ei tarvitse lyödä sitä lyijyä niin paljon tukkiin esimerkiksi. Joo, siis se nyt sillä ei niinku oikeastaan, että sitten aseen painotus tehdään sen mukaan, mitä piippu painaa. Aivan. Että se lähdetään sitten rakentaa taas siitä, että joku tykkää etupainoisesta, joku takapainoisesta aseesta ja joku haluaa, että se on ihan tasapainossa, niin sillä ei ole niinku väliä. Okay. Se on enemmänkin se ammuttavuus siinä aseessa, että minkälainen se on käsitellä ja kuinka nopea se on. Aika paljon on näkynyt, itse kun tuossa radalla on ollut haulikkorataa valvomassa, niin ihmisillä, ketkä enemmän ampuu, eli niin, kenellä on selkeästi erikseen ratahaulikko, niin näkyy tämmöisiä, että on niinku kahvakulma tavallaan, että se on hyvin pistoolikahvamainen. Joo. Niin ne on varmaan niinku ratahaulikossa ja metsästyshaulikossa, voisin kuvitella, että eroa. Siinä on ero. Yleensä metsästyshaulikossa on niin kuin, se on standarditukki, mikä siihen laitetaan, ja se on aika loiva se pistoolikahvan kulma. Tuossa niin ratahaulikoissa ei kaikki, mutta pääsääntöisesti kyllä moni haluaa teetättää tukin siihen mittojen mukaan. Ja sitten tehdään aika jyrkällä kahvalla yleensä se. Sitten on parempi pitää otetta ja se nousee paremmin poskelle. Sitten tietenkin toinen on niin kuin, kun tehdään kahvaa, niin voidaan tehdä pistoolikahva. Tai stopperikahva, niin kuin se, että se on niin kuin sen niin kuin pistoolin, joku niin kuin kilpapistoolin kahva. Tavallaan että peukalo käsi pysyy siellä. Niin. Että sellaisella idealla. Mulla ei ole sellaista, että mä en osaa ikinä, että se ei ole kiinnostanut mua. Okei. Okay. Että se on niin kuin, mä tykkään, että mun käsi saa olla vapaasti ja se vähän vaihtaa paikkakin aina siinä sitten. Mutta niin kuin, se on yksi syy, miksi sitä. Miten niin ne tukit eroaa ratahaulikkoon. Ja sitten jos mennään niin metsästyshaulikoihin niin ihan kauas historiaan, niin jos katsoo vanhoja brittipyssyjä ja enkkuperia, niin ne on suoria. Ei ollenkaan pistoolikahvaa. Kyllä. Kyllä. Se on vähän niin kuin meikäläisen marliini. Niin, kyllä. Joo, aika lähellä. Joo, ja melkein käytännössä varmaan samanlainen. Kyllä. Ja ne on itse asiassa aika tyylikkään näköisiä ne vanhat Hollandin tekemät nämä maltillisen hintaiset metsästyshaulikot, josko näin voi sanoa. Niin. Ne on tyylikkäitä. Mutta varmasti tämmöisessä just Skeetin kaltaisessa ampumalajissa, missä se, itsekin on joskus kokeillut PA-radalla ihan vaan sitä tuplakiekon ampumista, niin en mä kerkeä siihen toiseen niin kuin ollenkaan mukaan. Toki mä nyt ammun sillä pumppuhaulikolla, että mistä joka toinen savikiekkopaukku tekee vielä syöttöhäiriöitä. Kyllä. Joo, siis ja lähtökohtaisesti kaikki metsästäjät ja sitten jos ne haluaa koettaa ampua tuplaa, niin se on teknisesti hyvin vaativaa. Ja sitten niin kun Skeetissä pitää ampua sekakiekko tarpeeksi nopeasti, niin
jos sä halutaan ampua sen toisen kiekon rikki, niin siinä tulee heti ensimmäinen ongelma, että kun eka ammutaan melkein niin kuin keskitikulta 5 metriä vielä ulospäin, niin se toinen on samassa kohdassa menossa toisella puolella, ja kun sä lähdet tulee takaisin, niin se on mennyt kopista ohitteen, jos Aivan. Se on myöhäistä. Ja siitä tehdään vielä itselle hirveä paniikki. Okei, nyt mulla on kiire, nyt mä teen nopeat liikkeet. Nopeat liikkeet on näyttäviä, ja se tarkoittaa yhtä kuin tuplapummi. Niin. Että sitten on niinku rauhallisuus on siinä valttia. Sen takia monella metsästäjällä on tosi paljon vaikeuksia. Ja siis oikeasti siinä on aikaa ihan uskomattoman paljon. No näin mäkin olen kuullut, missä itsekin käy ampumassa, niin siellä on niinku hyviä ampujia. Ja sainkin just kun vinkkiä PS taisikin jossain jaksossa mainita sitä, että kun tuli se tyyli joku 6 kiekkoa, sitten siellä tuli semmoinen vanhempi mukava herrasmies kysymään, että onko sä niinku koskaan tuosta keskipallilta saanut yhtään kiekkoa rikki, mutta en ole. Että ei mitään, että hän tuo paukkuja, nyt niinku rikotaan siitä molemmista. Niin kyllä se sitten meni kun kuunteli ohjeita, mutta niin. Joo. Ja siis se on ihan yksinkertaista se, miten ne kiekot pitää rikkoa. Ja siis jos mennään kiittiin vielä taaksepäin, niin siihen on kirjoitettu kirja ihan step by step. Okei. Miten kuuluu. Ja se on suomennettu se kirja, että miten skiitin ammunta. Ja esimerkiksi monet valmentajat käyttää vielä samoja metodeja. Skiitti pitää opetella ampumaan. Okei. Ja siinä on niin kuin esimerkiksi se, että piipun lähtöpaikka on joka kerta yhtä kaukana joka jakkaralla. Se on noin 6-7 metriä on se lähtöpaikka luukusta ulospäin, koska ihmisellä kestää 0,8 sekuntia reagoida siihen, kun kiekko on lähtenyt, että me saadaan ase liikkeelle. Me ei tarvitse ottaa etumatkaa siihen sopivasti, ja se on laskettu, että se on niin kuin se oikea, kun kiekko lähtee heittimestä riippuen 90-1,3 kilsaa tunnissa, niin siitä kun me lähdetään nostamaan siinä vaiheessa, kun ase on poskella, niin kiekko ja piipun pitäisi kohtaa täydellisesti ja me voidaan ampua. Ja silloin me ammutaan 3 metriä ennen keskitikkua. Ja mun mielestä, tässä mä saatan olla väärässä, kun luvut ei ole yleensä ollut kaikesta vahvuus mun osalta, mutta mun mielestä niin kun, heittimeltä keskitikulle on matkaa 19 metriä. Joo. Niin ehkä, more or less. Niin siihen, jos se pitäisi ampua noin 3 metriä ennen keskitikkua pitää ampua sekä. Niin tällä kaavalla, niin jos sä teet kaiken oikein, niin se onnistuu täydellisesti. Aivan. Tämähän on helppoa. Se on täysin helppoa. Eikä lähdetä ampua. Kyllä. No joo, Kyllä. luetaan yksi kirja ja sitten mennään. Just noin. Palataan koska mä oon itse historiafriikki, niin täältä tuli näin loistavaa historiatietoa, niin nyt kun on pyssyt perattu läpi ainakin pintapuolisesti, niin historiaa skiitistä. Mä en löytänyt sen tarkemmin nopealla googlettamisella itse sitä, että mistä ja koska tämmöinen on lähtenyt, mutta siellä penkin toisella puolella voi olla tietoa. No joo, siis tämä on kaikki tietenkin legendaa, mitä ihmiset puhuu, mutta se aikanaan, miten skiitti olisi syntynyt lajina, on, että kun kauan sitten oikein varakkaat ihmiset, aateliset, kuninkaalliset kävi ampumassa. Ne ampui trappia, eli toinen olympialaji haulikkoammunnassa, mistä lähtee niin kuin kiekko aina poispäin, ja ne ampui sitä. Niin sitten autonkuljettajilla oli aina tylsää, ja ne kehitti oman lajin. Ne teki puoliympyrän, missä ne alkoi ampua sitten niin kuin 2 tornista heittää jotain. En mä tiedä, onko ne ollut kiekkoja vai whatever ne on ollutkaan, mutta se kehitti sen ja siitä on syntynyt skiitti. Näin kertoo legendat. En mä tiedä, onko siinä totuuden häiväystäkään siinä koko tarinassa, mutta näin kertoo. Mutta ilmeisesti kuitenkin puhutaan siitä, että laji on niinku 1900-luvun puolella, jos puhutaan autonkuljettajista. No siis ne voi olla myös yhtä hyvin hevosen kuljettajat, niin, kyllä. En mä tiedä. Ja siis itse asiassa niin kuin haulikkoammunnan historiaa se, että kun puhutaan savikiekon ammunnasta, niin haulikkoammunta on alkanut aikanaan siitä, että on ammuttu eläviä kyyhkysiä häkeistä. Joo. Ja sitten niin kuin trapissa samalla lailla, että on 5 eri paikasta lähetetty kyyhkynen, ja sä oot niin kuin oottanut jostain, se lähtee, ja ne kyyhkynet on lentänyt holtittomasti johonkin, ja neitä on tiputettu, okei. Sitten tuli jossain vaiheessa vastaan se, että se ei kovin eettistä touhua. Aivan. Ja ne kehitti sen, että ne ampuu lasipalloja, mikä on täytetty höyhenillä, ja ne kehitti siihen eka heittimä. Siellä oli niin kuin linko, mikä viskasi se. Joo. Ja siitä seuraavaksi kehitettiin savikiekko, ja sitten mikä tehtiin alkuun oikeasti savesta, mutta nykyään kiekko ei ole enää tehty savesta, ei siinä ole
mitään muuta kuin savikiekko nimi suomeksi, että se on ainoa. Eikö se nimi ole, niin ainakin tämmöiseen mä oon törmännyt, että savikiekon nimi englanniksi olisi clay pigeon. Joo, just näin. Niin siitä se juontaa sitten. Mä oon ihmetellyt, minkä takia savikiekkoa sanotaan niin kuin savikyyhkyseksi. Kyllä. Aivan. Mutta siitähän se sitten tulee niin kuin loogisesti. Juuri näin. Näin se menee niin kuin aikanaan tämä jutun juuri. Tämän pitäisi olla suunnilleen faktaa tämä homma. Joo. Mutta näin se on niin kuin savikiekon ammuntaan aikanaan niin kuin, miten siihen on päädytty ja se on ollut se polku siihen. Yes. Ja skiitti on alkanut kutakuinkin näin, kun mä storin kerroin. Aivan. Noniin. Ja olympialaisia otettu vuonna 1968. Kyllä. Ja silloin on niin miehet ja naiset on ampunut samaa sarjaa olympialaisiin saakka ja siellähän oli sitten naisvoittaja löytyi kiinalainen ja tämän jälkeen on sitten sukupuolijako eriytetty näissä, mutta sulla oli tähän Eli 92 oli siis toi. Joo, 92 Atlanta-olympia. Ei ollut Atlanta, 96 oli Atlanta, mikä oli 92 sitten? Barcelona. Barcelona. Mitä mä sitten sanoin? Sanonut sitä vuosiluku mitään, että, että 68 ja sitten. Okei, no niin. 92 Barcelona olympialaisissa. Joo, niin kyllä mulla täällä lunttilapussa oli 92. Joo, jätin sanomaan. Mutta se on, kato, me ollaan vähän niin kuin ne poliisit, että mä oon se, joka saa lukea. Niin. Mä oon kirjoittanut se on hyvä kombo. Mutta tosiaan näin on niin kuin skiitin historia mennyt olympialaisissa ja 92 kun kiinalainen nainen voitti, niin sen jälkeen tuli miehille ja naisille oma sarja tietenkin, koska miehet ei kattonut hyvällä sitä, että nainen tulee voittaa. Ja itse asiassa sen kiinalaisen ammuntatekniikkaan sen verran, että aikanaan skiittiä kun on ammuttu, niin ammuttu swingillä, mistä puhutaan vielä, monet puhuu swingiammunnasta. Ja nykyaikaisessa skiitammunnassa swingissä se ei kuulu sinne enää. Se on mikä on swing? Swingi on, niin kuin, perinteinen swingiammunta tarkoittaa sitä, että tullaan kiekon takaa ohitte ja ammutaan kiekon kohdalla. Hei, huiskitaan niin kuin sinne kiekosta ohitte. Näin mua on kaikki opettanut PA:ta aina ampumaan. Joo, se on niin kuin täysin, mun mielestä täysin väärä tapa ampua. Me ammutaan ihan puhtaalla ennakolla. Okei. Takaisin aiheeseen. Yes. Tämä lähtee kauas karkuun tämä juttu. Hän ampui ensimmäisenä, tai niin kuin hän oli ensimmäisten joukossa, ketä ampui puhtaalla ennakolla. Eli hän nosti kiekon eteen ja ampui. Ja siihen aikaan puhuttiin, että toi ei ole mahdollista ampua tolle, että ei mitään mahdollisuutta. No, hän voitti olympiakultaa ja sen jälkeen myös swingiammunta alkoi siirtyä historiaan ja kaikki alkoi ampua ennakolla, koska se on puolet. Se on helpompaa tietyn harjoittelumäärien jälkeen ja enemmän toistettavaa, mikä on niin kuin ammunnassa erittäin tärkeää totta kai, mutta tämä nainen, sen jälkeen kun oli voittanut, niin tuli miesten ja naisten sarja, mutta se mies halusi varmistaa sen, ettei pystytä vertailemaan miesten ja naisten tuloksia, niin naiset ampuu vain 75 kiekkoa, ettei ole mitään mahdollisuutta, että ne vertaillaan, että okei, naista ampuu näin hyvin ja miehet näin hyvin. No, se muuttui nyt 2016 olympialaisten jälkeen, se muuttui, että naiskin ampuu 25 kiekkoa. Siihen asti ammuttiin. Miehelle niin otti arvon päälle sillä tavalla. Ilmeisesti se ei ollut ihan helppo juttu, että tämä nainen tuli ja voitti. Nyt on kyllä pakko sanoa näin niin kuin sivusta katsojana, että kasvattakaa vittu munat. Mutta tässä on tässä mun kirjoittamassani lunttilapussa niin tämmöinen, että 96 sitten olympialaisissa oli vain miesten skiitti ja naisten skiitammunta tuli sitten 2000 Sydneyin. Se on paljon mahdollista. Eli siinä jäi yhdet olympialaiset välistä, että naiset ei päässyt. Joo, se on paljon mahdollista. Siitä mä en ole. Siis näin se on varmaan ollut. Jes. Ja olisikohan se nyt ollut 1896 olympialaisissa, missä skiit on ollut tai siis ammunta on ollut ylipäätään niin kuin ohjelmassa. Ja siitä lähtien vain 2 kertaa on jäänyt väliin, eli 1904 ja 1928. niin semmoinen niin kuin ammunnan historiasta olympialaisissa noin yleisesti. Muistaakseni näissä kerroilla, kun ammunta ei ole ollut mukana, niin saattanut olla kyse patruunapulasta jopa, että minkä takia ei ollut. Niin mä muistelisin, mutta voi olla, että mä muistan täysin väärin, mutta semmoinen harmaa muistikuva mulla on. Okei. No onhan se ihan loogista. Mutta palataan siihen skiittiin. Jos ja kun puhuttiin tästä, että tämä tuplien ampuminen on niin kuin
teknisesti haasteellinen ja että siinä pitää olla nopea, vaikka riittääkin, että on hidas. Kyllä. Ja aikaa on. Mutta miten sitä lähdetään sitä tuplia ampumista? Mä ymmärrän sen, että yhden kiekon ampumista treenataan sillä, että heitetään yksi kiekko. Niin lähdetäänkö kuitenkin skiitissäkin liikenteeseen siitä, että aloitetaan ampua niitä yksittäisiä ja otetaan mukaan sitten vasta se tuplia ampuminen, kun siinä on vähän harjaantunut? Just näin. Yes. Just näin lähdetään. Että niin kun käytännössä, jos mä lähtisin täysin noviisia valmentamaan sille, että mä haluan, että hän ampuu tuplia jonkun ajan saatossa, niin me lähdettäisiin ihan alkuun liikkeelle siitä, että me opetettaisiin ampua yksittäisiä. Ja harjoiteltaisiin niitä niin kauan, että ne alkaa käymään varmasti, ja se kiekko ammutaan about oikeassa kohtaa. Sanotaan nyt semmoinen 6 metrin holkkuman sisällä siitä täydellisestä kohdasta, jolloin siinä on onnistumisen edellytykset siihen toiseen kiekkoon saada. Periaatteessa tosi aikaisessa vaiheessa voidaan ampua jo niin kuin helpointa tuplaa kaikista, eli 7, missä ammutaan aika B, mikä lähtee pois, ja sitä A, mikä tulee vastaan. Se on niin kuin helppo ampua, että siihen niin kuin aika noviisikin pystyy, mutta niin kuin, jos me haluttaisiin ampua käytännössä niin kuin täyskierros skiittiä, niin eka opeteltaisiin kaikki yksittäiset kiekot, että ne ammuttaisiin niin lähellä keskitikkuun joka kerta, että me pystytään lähteä ampumaan sitä toista järkevän ajan puitteissa. Ja siis sehän menisi, silloin se ei olisi niin kuin täydellistä ennakkoammuntaa, vaan se menisi siihen, että ensimmäinen kiekko nyt ammuttaisiin about ennakolla, ja toisessa kiekossa kerkeä sana tulee piiposta ohitte, niin sitä ajettaisiin sen ohi ja otettaisiin siihen ennakko ja box. Yes. Aivan. Näin mä lähtisin sen rakentamaan. Ja sitten vaan toistoilla, oikeanlaisilla toistoilla, niin jossain vaiheessa se lähtee muovautumaan oikeanlaiseksi. Jos nyt jollain kuuntelijalla on vaikka tuommoinen mettästysseuran rata käytössä ja laji kiinnostaa, niin onko se sillä niin kuin ihan juurta jaksaa, että sä niin kuin oot tyyliin yhdellä pallilla niin kauan, että sä rupeat saamaan siitä sitä kiekkoa rikki vai? No joo ja ei. Okay. Että niin kuin aikansa kannattaa hakata päätä seinään, mutta kyllä sekin kannattaa ymmärtää jossain vaiheessa lopettaa. Niin. Että niin kuin sä voit hakkaa sitä niin kuin, jos ei se osu, niin se ei osu. Jos sä oot aloittanut, että nyt tänään mä osun 4 B-hen, ja sä oot ampunut 100 paukkua, etkä vielä kertaakaan osunut, niin kyllä kannattaa lähteä harjoittelemaan niin kuin vähän helpompia kohti lähteä. Aivan. Eli niin kuin helposta kiekosta tulla koko ajan kauemmaksi. Että tajuu sen, että okei, että jos mä ammun 6 A-kiekkoa vastaan tulevaa, ja mä ammun sitä 35 senttiä eteen, seuraavaksi menen 5, niin mä heitän nyt vaikka, että mä ampuisin 80 senttiä sitä eteen, että se niin kuin keksii sen, että okei, tosta on verta. No kun mä menen 4, niin mä ammun ehkä semmoinen 1,5 metriä vähän vajaa eteen sitä. Ja se osuu, se osuu tolleen. Niin. Sitten se siitä lähtisi rakentua. Niin, että pääsee jyvällä. Niin, että se keksii sen koko ajan, että miten se pitää rakentaa se ennakko niin kuin se, että sun pitää ymmärtää se, että mihin kohtaan sä ammut sitä kiekkoa. Että sen ase nousee hyvin poskelle, sen jälkeen sä saat sen kuvan, mihin sä ammut, sit sä toistat sitä. Sitten kun sä toistat, se paranee, niin sit sä alat ampua sitä oikeassa kohtaa, jonka jälkeen sä voit lähteä tupliin. Okay. Tässä on aika looginen tämmöinen niin kuin kehityskulku tiedossa. Kyllä. Ei se siis, haulikolla ampuminen, se ei ole rakettitiedettä. Siis mä oon muutaman kerran sanonut meidän valmentajalle tämän, kun ollaan tekniikasta ja kaikesta väännetty, ja on sitten sanonut sille, että muista, että haulikkoammunnassa on kyse siitä, että sun piiput on oikeassa paikkaan oikeassa aikaan ja sä laukaset silloin. Millään mulla ei ole väliä. Ja tää on myös se fakta. Niin. Mutta se on huomattavasti helpompaa, kun kaiken tekee oikein. Niin, kyllä. Totta kai. Ja ne pienet osatekijät luo sit sitä kokonaisuutta siihenkin. Kyllä. Jos ja kun joku kiinnostuu, joku meidän kuuntelijoista tähän lajin syövereihin, niin mistä pitäisi lähteä liikenteeseen? No, ensiksi tietenkin riippuu, että missä ikinä asuukaan, mutta mä selvittäisin sen, että missä on lähin ampumarata, missä pääsee ampumaan skiittiin. Ja mikä ampumaseura sitä siellä on? Niin, juuri näin, että mikä ampumaseura. Selvittäisin, milloin siellä on yleiset harjoitukset, jos on oma ase, kamat mukaan sinne, niin, ja sitten katsoo se, ketä näyttää siltä, että ketä ymmärtää eniten, niin nykäisee hihasta ja että hei, voiko helppoa, että mua kiinnostaa, että mä en ole ikinä käynyt, niin yleensä apu löytyy. Näin. Tämä on niin kuin, näin se kuuluu mun mielestä toimia, ja jos ei omaa asetta, niin menee sinne ja kattelee ja vähän kyselee varovasti, että olisiko mahdollisuutta päästä vähän koittaa, ja siitä niin jotain polkua pitkin aselupia hakemaan ja etenee takaisin sille samalle polulle, samalle radalle ja alkaa harjoittelemaan jonkun opasti. Ja siis ennen kaikkea niin kuin, jonkun opastuksessa.
niin kuin 100 kertaa helpompaa, kun joku ymmärtää ja tietää, miten se tehdään. Se, että sä menet hakkaa sitä jotain kiekkoa sinne päämärkänä eikä osu kertaakaan. Niin kuin sä oot silleen, että eihän tässä voi osua. Joo, kyllä turhautuminen tulee ennen pitkään ja tässä niin kuin lämpiön puolella puhuttiinkin jo, että ammunnan harrastaminen hinta on ylipäätään kohonnut ja niin se on kohonnut myös savikiekkoammunnassa tai haulikkoammunnassa siten, että patruunaaskin hinta lähentelee 10 halvimmillaankin ja kierroksen hinta on sitten jotain 5 paikassa tai jotain vastaavaa. Jotain niin kuin sinne. Puhutaan 15 € kierros sisältää paukut ja kiekot, niin ollaan niin kuin oikeassa niin kuin mittakaavassa. No, jotain sinne päin. Että niin kuin, että jos vähän jaksaa nähdä vaivaa ja etsii, niin paukkuja saa niin kuin 7,5 €, 8 € laatikko, jos vähän näkee vaivaa sen eteen. Ja sitten kun aletaan ostaa isompia määriä, niin sillä on huomattava ero jo, että maksaksa 7,5 € vai 10 boksista. Totta kai. Niin, mutta siis ei se halpaa ole missään nimessä, mutta mikä täällä nykyään on halpaa. Kyllä. No ei mikään. Et niin kuin se, että hyvää harrastukseen kannattaa aina sijoittaa. Se on just näin. Et ei se raha voi laittaa ainakin muuallekin tai mitä vaan, mutta kyllä hyvä harrastus, niin se on aina jees. Tuossa haulikkoa monta eroa kyllä niin kuin sillai, jos miettii nyt vaikka PR:ssä tai pitkän matkaan, mutta kun sä nyt, että jos sä lähdet sille polulle, niin sähän menet niin kuin 100 metrin radalle ja sulla on kiikarit, että saa mut makulta, niin sä näet niin kuin tavallaan niin helposti, että mihin sä ammut tai mihin se niin kuin osuu. Mutta itsekin kun ampuu hutiin paljon haulikolla, niin kuin ei ole niin kuin mitään hajua, niin kuin että onko jäljessä edessä, ylhäällä, alhaalla, niin just toi, että joku on opastamassa, niin se on niin kuin vielä tärkeämpää tavallaan tuossa. Joo, siis ehdottomasti niin kuin mä teen jonkun verran nyt tälleen off-seasonilla, niin teen valmentamista ja kyllä kun mä seuraan kun ne ampuu, niin käytännössä joka kiekko mä pystyn sanoa, mistä se ampuu ohittessa. Ja se ei niin kuin perustu siihen, että mä näkisin, että missä ne haulit lentää, vaan siihen, että missä mä näen, että piippu liikkuu kiekkoon nähden. Niin kyllä. Ja sitä kun tarpeeksi paljon katsoo, niin sitten niin ymmärtää sen, että mitä siinä tapahtuu, niin se on tosi tärkeää. Että just moni, ketä mä oon valmentanut, ketä on niin tyyli silleen, että ne on aloittanut just ja haluaa valmennusta, ne on silleen, että, että tää helpottaa ihan sikana, että sä kerrot, että mistä mä oon ohitte. Että on helppo sanoa, että se meni ihan oikeasti tosi vähän perästä, että sama kuva, mutta vähän enemmän ennakkoon, niin varmasti osuu, että se ampuu seuraavan rikkeessä. Wow, se osuu oikeasti. No niin, totta kai se osuu. Niin, ei se ole kun vetää oikeaan kohtaan, niin kyllä se osuu. Kyllä. Semmoisen, minkä mä oon näiltä just tuo metsästys PA-radalla kokeneemmilta jermuilta, jotka opettaa juurikin tällä swingillä ampumaan, niin sanonut, niin 99% et ammu edestä ikinä ohi. En tiedä, pitääkö se paikkaansa, jos ammutaan tälleen ennakolla. Harvemmin edestä tulee ammuttu ohitte. Joo. Välillä menee sieltäkin. Ja niin kuin varsinkin omassa ammunnassa, jos ammun eestä ohitte, niin yleensä tulee semmoinen fiilis, että mitä vittua, että mistä se meni ohitte. Niin, että niin kuin silleen, että tietää, jos laukee takana silleen, että tämä on takana. Tai jos se on päällä tai jos se on alla, niin niihin pääsee kyllä aina mukaan. Mutta sitten jos on liikaa ees, sitten se on niin kuin, miksi? Aivan. Miksi se osunut? Niin. Ja sitten on silleen, että hei, ehkä se oli liikaa ees. Että se on niin kuin, se on aina, että harvemmin eestä tulee ketään ampua välillä. Niin, aivan. Vielä tuohon niin kuin aloittelijan aseeseen, niin ilmeisesti nyt kuitenkin, jos omistaa jo metsästyshaulikon päällekkäispiippu, niin sillä nyt pääsee alkuun. Joo, ehdottomasti sillä. Jos on niin kuin lähtökohtaan se, että sä omistat haulikon, niin ei sun tarvitse lähteä sitä varten ostaa uutta ratahaulikkoa, että sä voit mennä sen radalla. Ei, sillä aseella. Ja riippuu ihan täysin, niin kuin, mikä on niin kuin se tähtäin sillä, mitä lähdetään hakemaan sillä harjoittelulla. Onko se, että me osutaan kyyhkyjähdin aloituksessa paremmin kyyhkysiin? Se on ainakin mulle paikalla. just näin. Että jos se tavoite on se metsästyshaulikko, siihen niin oikea laji se voi olla skiita alkuun, harjoitella sitä, että se nosto kaikki, jonkunnäköinen kontakt kiekkoon, niin kuin piipu ja kiekon yhteistyö, että se on niin kuin hyvää ja kaikki tämä, että miten sä lähdet nostaa kiekkoon ja vaikka se jäisit jälkeen ja ampuisit sillä swingillä, että miten sä teet sen kaiken harjoittelua, kaikki vaatii harjoittelua. Kyllä. Ihan sama niin kuin, että se oli laji mikä tahansa, on se trappia tai on se
on se skiitti tai on se kompakki, niin jokainen laukaus näistä harjoiteltuista auttaa siihen, että sä osut metellä paremmin. Niin, että niin kun sinne radalle harjoittelemaan miettii se, että jos on just tämä, että sä olet kyyhkeessä asuu paremmin, niin harjoittelet vaikka skiittiä alkuun. Sitten jos siellä on mahdollisesti compact sporting rata, meitä ampuu sitä, jos sä joudut vähän keksiä, että mihin sun pitää ampua sitä kiekkoa, kun se lentää vaikka 40 metrissä niin kuin kylki tänne päin, niin mihin sitä pitää ampua, että se voi osua. Tai jos se lähtee 3 metristä ihan saatanan kovaa, että mihin sitä pitää ampua. Aivan. Että niin kuin joudut hakemaan sitä, kun skiittihän on periaatteessa helppo laji, mitä se ei todellakaan ole, mutta mä ammutaan aina samaa. Niin ennakko on aina sama, mitä se ikinä metellään. Ja sen verran paljon kyyhkyjä ampuneena ohitte myös, että se niin kuin, että 2 kertaa harvemmin se on samanlainen se tilanne. Aivan. Niin. Kyllä ainakin itse, jos olisin kyyhkynen, niin ottaisin sen riskin, että uskaltaisin niinku oman ampuja itseni edestä lentää sinne hernekasalle syömään. Kyllä. Niin selviytymisen edellytykset on aika korkeat ja vatta täynnä saa lentää vielä takaisin ja lällätellä. Niin. Lähtiessä. No miten sitten tavallaan, niin kuin, että jos on niin kuin puhtaasti, että metsästys ei kiinnosta ja niin kuin urheilua muuta mennessä, niin toki varmaan kannattaa sitten ostaakin ratahaulikko. Joo, toki, mutta niin kuin mun mielestä silti alkuun ei kannata, ja vähän niin kuin pitää haistella sitä tilannetta, että onko alkuun niin kuin järkevä lyödä 4 tonnia tai 8 tonnia siihen ratahaulikkoon. Niin, että ne niin liikkuu siellä. Että niin kuin haitari on iso. Joo. Että haulikoit saa halvalla, ja sä voit ostaa sen halvan haulikon ja alkaa opettelee sillä. Tai sit sä voit ostaa sen 2 tonnin haulikon, millä sä alat harjoittelee, mikä on niin kuin mun mielestä ehkä kaikista järkevin vaihtoehto. Että jos sä oot täysin aloittelija ja sitten yhtenä aamuna sä päätät, että tänään mä haluan ampua, tänään mä opettelen ampua skiittiä ja siitä tulee uusi laji. Niin okei, riippuu vähän likviditeettitilanteesta, mutta jos sitä on riittävästi, niin osta saman tien paras. Jos sä oot päättänyt, että sä opettelet tämän lajin, niin lähde suoraan sieltä kärjestä, niin ei tarvii hyppää jokaista steppiä. Mutta jos sä oot päättänyt, että sä haluat niin alat opiskella tätä, niin osta 2 tonnin pyssy, uusi Beretta vaikka. Niin sellainen ja ampua sillä. Jossain vaiheessa alat miettiä, että okei, että vaikka mä voisin ostaa paremman, niin sen jälkeen mieti, että hyppääkö se siihen 4 tonnin luokkaa, mistä saa tosi hyvän rataaseen, vai meikö se sinne 8-10 tonnia, mistä saa sen lippulaivan malli. Että niin kun, koska sillä 4 tonnin versus sillä 10 tonnin pyssyllä, niin ne on käytännössä ihan samanlaiset, että sitten siinä 10 tonnin pyssyssä on muutamat pienet jutut, esimerkiksi vaihdettava laukaisukoneisto, mikä on mulle tärkeää, kun mä reissaan. Jos mun asehan ei ole kilpailussa, niin mulla on 3 minuuttia aikaa fiksaa se. Aivan. Niin siinä 3 minuutissa kerkee laukaisukoneista vaihtaa. Mä olin just tulossa tähän, että käydään steppi stepiltä vaikka läpi. Lähdetään sitten se halpa, eli puhutaan hintaluokka 500-tonni, 2 tonnia, 4 tonnia, 10 tonni. Mitä sä saavutat aina? Niin sillä 500-tonni, niin meidän haulikot Harrin kanssa maksaa yhteensä tonni ehkä. Joo, mutta siis saat 500-tonnilla, ja sä selaat nettiasetta, ja sä katsot käytetyn vanhan Beretan 600-sarjalaisen vaikka skiittipyssyn, niin saat aivan täydellisen pyssyn. Toimii ihan varmasti. On niin lujaa tekoa kuin voi haulikko olla. Ei mitään ongelmaa. Niin sä saat sellaisen sillä fyrkalla. Ja sä ammut sillä vaikka koko loppuelämässä. Mutta onko se täydellinen sulle loppujen lopuksi? Niin ei välttämättä. Et se on siinä alkuvaiheessa, kun sä opiskelet. Niin se, niin kun sillä rahalla sä saat tosi hyvän aloitteluaseen mun mielestä. Mutta sitten siitä eteenpäin, kun hypätään siitä siihen 2 tonniin, no okei, sä saat käytännössä samanlaisen, mutta uuden vaan. Ei mitään eroa. No sit kun hypätään sen 4 tonniin, niin sä saat sellaisen haulikon, mikä on tehty skiitin ammuntaan. Suunniteltu siihen perä on suunniteltu skiitin ammuntaan. Sen piiput on tehty skiitin ammuntaan. Sen supistajat, mitä sinne tulee mukaan, ne on suunniteltu skiitin ammuntaan. Saat sillä sen. Mutta mitä sä et tuu saamaan, on se vaihdettava laukaisukoneista. Aivan. Ja sitten kun hypätään, ja nyt puhutaan niin käytännössä Beretoista. Joo. Ja sitten kun hypätään 10 tonnia, niin saat sen Beretan, missä on vaihdettava laukaisukoneisto. Sä voit tehdä custom-tukin siihen, menet tehtaalle, käyt tekemään sen. Siinä on piiput suunniteltu täydelliseksi niin kuin skiittiin. Niin sit sä saat sen. Sä ostat siihen toisen koneiston, niin sulla ei ikinä ongelma. Jos ase hajoaa, niin 2 minuuttia, niin se ase on fiksattu. Aivan. Siinä on laukaisukoneiston pikavaihdolle tehty hintalappu. No siinä on, ja on toki on siinä ero myös siihen, niissä on, niissä on erilainen sulkujärjestelmä. Esimerkiksi niin kuin puhutaan nyt Beretan 694 ja versus DT11, eli DT11 on tämä lippulaivamalli ja 694 on sitten niin kuin hyvä harrastelutason haulikko. Lukkorunko
ja lukitusjärjestelmä on erilainen. Eli siinä on erilainen sulkumekanismi, että DT11 on semmoinen sulkuharkko, mikä tulee ja sulkee sen piipun eri kohdasta kuin taas 6-sarjassa. Okay. Et siinäkin on eroja, ja sitten niillä on vähän piipun painotuksessa voi olla eroja ja pieniä detailleja. Onko se niinku samanlainen niinku tyyli, jos puhutaan nyt yllättäen PRS-aseesta, kun eniten kokemusta, että sulla on niinku tavallaan se metsästystikka tyyppinen, ja sitten kun sä päivität siihen semmoisen jonkun niinku kunnon tuki ja saat sen tasapainon, niin sulle tulee niinku semmoinen efekti, että tää on niinku näin helppo ampua tällä. Sitä valitettavasti se ei tapahdu. Okay. Että niin kuin haulikossa ei kyllä niin kuin, toki niin kuin, kun se on parempi tasapainolta ja niin kuin DT11, kun siinä on myös vähän leveämpi lukkorunko, jolloin siinä on enemmän massaa, jolloin se rekyyli tulee vähän enemmän, jää siihen matkalle, siihen massaan. Ja rekyyli on ehkä vähän pienempi, niin sä voit saavuttaa sen. Okei. Okay. Ja jota kautta se voi olla vähän helpompi ampua, mutta ei siinä kyllä mitään muuta. Joo. Minkä verran noi painaa sitten noi? Mulla on about, se on joku 3,5, 3,6, 3,7. Mä en nyt muista, mulla on kyllä tarkat painot jossain ylhäällä, mutta jotain sitä luokkaa. Mutta käytännössä mun piipu painaa 380 kg. Okei. Onko ne tilattu tarkoituksenomaisesti sen painoisina? Ei. Okay. Et se on niinku ihan mikä vaan tehtaalta sattunut tulee. Et mä ammuin, ennen kuin mä vaihdoin DT11, niin mä ammuin 6 vai 7, 6 vuotta. Ammuin 62 ja siinä oli taas 340 oli piippujen paino. Ja sitten hypättiin yksi ylemmäksi. Ja silloin kun mä olin aika nuori vielä, silloin kun se 62 tuli mulle, niin silloin se oli fiksu valinta ja sitten nyt oli niin kuin oikea aika siirtyä eteenpäin. Okei. Okay. Jolloin myös ehkä vähän lisää painoa, ei ollut haittaa siitä yhtä. Jos sulla on niinku tyyli ase hankittuna, niin onko niinku skiitissä nyt sitten muita varusteita, totta kai nyt kuulosuojat ja varmaan suojalasitkin, kun kiekko varsinkin vastaan tuleva saattaa mennä palasiksi ja tulla, mutta niinku, tarvitsetko sä niinku mitään muut varusteita? Ei käytännössä. Että, liivi helpottaa. Niin, ampumaliivi, se on mun mielestä niinku ehdoton kumminkin. Joo. Että se niinku helpottaa sitä, että sulla on paukut siellä aina ja sitten sulla on niinku samanlainen tunne aina, kun sä nostat sen aseen olkapäälle, että ei ole teepaita siinä välissä, vaan sulla on aina se liivi. Oli sen alla sitten teepaita tai pitkähienen paita, whatever, mutta se, että sulla on aina se ampumaliivi on se päällimmäinen. Ja sen jälkeen niin kuin lippis, vaikka mun mielestä on hyvä käyttää, kuulosuojaimet ja ampumalasit. Ja sitten mun mielestä ampumalasit, tai ei mun mielestä, vaan ampumalasit on meidän toiseksi tärkein asia. Mulla on itsellä 12 eri linssit, mitä mä käytän. Ja niiden hintalappu on aika korkea, mutta on ihan eri laittaa vertaa 250 euron pillalaseja 30 euron marketin laseihin, suojalaseihin, niin näkyy kiekko ihan eri tavalla. Eli sitten kun aletaan niin kuin, haetaan kaikkia niin kuin pieniä silauksia, halutaan sinne huipulle, kiitissä, trapissa, ihan sama mikä haulikko on, mutta laji se on, niin kaikki pitää olla viimeisen päälle, niin lasit, että sä näet sen kiekon, niin se on kaikista tärkein. Olisikohan muuten tossa, kun mä oon siis tosi paha punavihersokea. No, ihan oikeasti silloin mulla on yksi tuttu, ketä on punavihersokea kanssa. Niin se käyttää ihan siis samoja laseja, samanmerkkisiä laseja, mutta täysin erilaisia linssejä, eri värisiä linssejä niin kuin eri keleille, mitä esimerkiksi mä käytän. Että siellä on niin kuin tosi tumman punaisia, semmoisia tosi kirkkaan punaisia linssejä, niin se näkee niillä kiekon. Okei. Voi olla siitä kiinni, että sä oot paska-ampuja. Niin, mä veikkaan. Mutta se ei päde niihin ohjaamuttuihin kyyhkyihin. Sille täytyy vielä löytää selitys. Mutta mä oon aina sanonut, että se on vehkeistä kiinni. No, se on just näin. Niin, mutta joo, lasit on oikeasti tosi tärkeä. Okay. Niin kun, jos on aurinkoinen keli, niin kyllä nyt silloin aurinkoinen keli ja helppo vaikka taivasrata, niin ei siinä ole mitään. Kiekko näkyy, se loistaa siellä taivaalla, niin sitä nyt ampuu paljalla silmillä. Mutta sitten kun on mettärataa tai jotain monen eri väristä pilveä taivaalla tai on tumma keli, niin pitää löytyä, niinku, siellä pitää olla kaikki. Niin, kyllä. Sellainen, että sä näet se. Ei se voi olla silleen, että no, mulla pitäisi olla ton värinen linssi, mutta mulla ei ole ja mä en oikein näe sitä kiekkoa. No, se pitää hankkia. Miten paljon esimerkiksi tuuli vaikuttaa? Ja kyllä tuuli on niin kuin, sit jos mennään sääolosuhteisiin skiitin ammunnassa, niin tuuli on kaikista pahin. Se on niin kuin, sit kun alkaa oikein tuulemaan niin
kiekko menee kyllä ihan mihin sattuu. Ja sitten tulee sellaisia kiekkoja, että ei vaan yksinkertaisesti pääse mukaan. Että se voi lähteä ihan taivaaseen ja toinen tulee maata myöten. Ja sitten on niin kuin, sit vaan pitää tehdä hienoja temppuja sen jälkeen toivoa, että se toimii. Niin. Että se on niin kuin, sit kun tuulee kovaa, niin sit on tosi vaikeaa. Että Mites sade? sade ei ole oikeastaan ongelma, että sateella on se, että yleensä tausta on tosi tasaisen harmaa, jolloin kiekko näkyy yleensä tosi hyvin. Ja okei, jos nyt tulee ihan raivona vettä, kun saavista kaatamalla, niin ei se nyt kovin mukava siellä olla. Meillä ei mitään katoksia, minkä alta me ammutaan taivasalla. Kaikki sun kamat on liitimärkiä. No sit siinä tulee se, että kun sataa paljon, liivi kastuu ja sitten aseen perä alkaa ottaa liiviin kiinni, niin sit voi olla vaikea nostaa ja no se on niinku semmoinen miinuspuoli, mutta se tulee silloin, jos sataa kovaa. Ja niitä kertoja vähän. Mutta se sit kun tuulee, niin ihan tulee sellaisia kiekkoja, että sä et vaan osu, niin ei ole niinku. Ja se, että just kun sä oot laukasen, niin sä näet, että se kiekko ottaa jokin pienen ilmakuoppaan ja tippuu 3 metriä alemmaksi, niin se on niinku. Joo, ei siinä voi ei, oikein. ei, että mulla on käynyt joskus silleen, että mä oon just ampumassa, sit näkee silleen, että ei vitsi, se lähtee nousee, sit niinku ei lähtenytkään paukku ja sit kerkee korjaa kumminkin. Niin. Ja tai sit tulee joku semmoinen kiekko, että se menee tosi matalalla ja sitten vaan painaa ja sen saa rikki, mutta useimmat kerrat niistä on kumminkin silleen, että ei niin saatana osu. Okei. Että ne on niin vaikeita. Toi on niin eri kyllä, kun just sillä kivääri ammutaan verrattuna, niin siellä se maali sentään ei liiku sen tuulen mukana, mutta toki se niinku lentorataan vaikuttaa just pitkällä matkalla, mutta niinku tavallaan ollaankin aina niinku puhuttukin, että se on niinku niin eri on kivääriammunta ja muuta. Kaikki on niinku päälaillaan. Niin jo. No joo, ja sitten niinku, joskus on ollut niin kova tuuli yhdessä paikkaa, että kun menet jakkaralla seisoo, niin piippu ei pysy paikalla. Asin kun sä et pysy paikalla, sä heilut siinä tuulessa. Että niinku, sä haluat piiput laittaa tohon, niin huomaa, että ne on 3 metriä eri paikassa vähän ajan päästä, kun tuuli työntää sua niin kovaa. Aivan. Niin joo. Vähän turhauttava keli ampuu. No se on, mutta yleensä se on myös kaikille loppujen lopuksi sama. Niin, kyllä. Että siinäkin kelissä katsotaan, ketä on paras. Mulla tuli semmoinen kysymys mieleen tosta just kun sanoit, että ei se lähtenytkään. Että mites noi liipasimet nimenomaan niissä vehkeissä? Onko joku optimaalinen, onko se ihan henkilökohtaisesti, että kuinka suuri on se liipasin vastus? Ja onko etuveto, onko ne niinku single stage, miten ne? Joo, se on varmaan vähän makuasia kaikilla, että monet, puhutaan ehkä huipputasosta, niin mä veikkaan, että aika moni haluaa jotain tiettyä tai luulee haluavansa tietämättä, mitä oikeasti haluaa, ja sitten menee sepällä ja sanoo, että okei, mä haluan tällaiseen. Mutta sitten suuri osa suomalaisista harrastelijoista, niin ei sillä ole mitään väliä, että se lähtee sieltä, kun koukusta vetää. Oli se sitten 1,5 kiloa tai kilo. Ei sillä ole mitään, ja oli siinä etuvetoa tai ei sille tehdä mitään. Mutta mulla on kummassakin koneistossa, niin olisiko mulla on kilo 100 alapiippu ja kilo 50 yläputki ilman etuvetoa. Joo. Mutta siinä on ihan pieni semmoinen, kun mä painan sormen liipasimelle, niin mä tunnen siinä ihan pienen, mutta mä painan sen niinku saman tienkin pois sen, että niinku sen verran mä tunnen, että se on kunnossa. Joo. Ihan pieni, ja sen jälkeen kun vetää koukus, niin lähtee. Ei mitään etuvetoa sen enempää. Okei. Mutta alkuperäisesti, kun se on tullut, niin siinä oli pieni etuveto. Ja sitten itse asiassa tähän, miten mä päädyin, että mulla on tällainen. Oltiin Italiassa harjoittelemassa, ja mullahan jos koneisto, ja silloin mulla ei ollut vasta kuin 1 koneisto, mä olen saanut vielä toista. Ja mä lainasin kaverilta koneisto, löin sen paikalle ja menin ampumaan, ja mä vetäisin, saakeli, että tää tuntuu hyvältä. Sillä ei ollut etuveto ollenkaan siinä, ja silloin oli just niinku kilo 100 ja kilo 80 tai jotain. Mä olin silleen, että tällaisen mä haluan. Ja seuraavan kerran, kun mulla oli kumpikin koneisto, mä näin Beretan sepän kisoissa, niin meidän koneistot sille, mä sanoin, että tohon alaputki kilo 100, yläputki kilo 50, ei etuvetoa, kiitos. Se otti viilan käteen, se oli siinä. Okei, no niin. Tollain se toimii niinku suuressa maailmassa. Joo, Harri tilasi ämpärillisen kaikki erinäköisiä jousia AliExpressistä ja viritellyt itse. Joo, mä oon tosiaan erikoistunut noihin T3 etuvedollisiin koneistoihin. Niin. Okei, joo, ei meillä toimii ihan silleen, että Seppa ottaa vaan sen laukaisukoneiston käteen ja ottaa pari osaa sieltä irti ja sen jälkeen se ottaa viilan käteen ja vetää 3 vetoa ja sen jälkeen se punnitsee ja se on niinku siinä. Niin. Ja kaikista hienointa on se, kun se
oikeasti, kun se vetää lonkalta 3 vetoa siihen ja se mittaa ja se on siinä sen jälkeen, kun se tietää, mitä se tekee. Niin. On siinä vähän saanut naplata, että on sellainen tietotaito kyllä se niin tullut. katsoo, kun se ase purkaantuu siitä, niin kaveri tietää, mitä se tekee. Että se ei niin kuin ekaa kertaa ota niitä jousia ja tappeja pois sieltä. Kyllä. Joo, tossa on sitten taas tuo kivääripuolella, niin siellä on ihan samalla tavalla eri tietty mieltymyksiä. Mä ammuin nyt noin SM, että mulla oli semmoinen joku kilon vastus. Niin se tuntuu semmoiselta, että se ei lähde ikinä, että sitä saa puristaa niin kuin kaksinkäsin sitä liipasinta. Että nyt mulla on varmaan joku 0,5 kiloa tai jotain, niin nyt se on niin kuin semmoinen miellyttävä itsellä. Mutta kivääriammunnan sen pitää ollakin tosi herkkä. Kyllä. Herkkä. Sen verran itsekin kiväärillä kumminkin aika niin kuin tulee ammuttua, että se tietää, että, niin kuin, että jos se nyt on hirveän raskas se vastus siinä, niin nykä se tulee helposti. Onko jotain muuta, mitä voitaisiin yleisesti skiitistä vielä niin keksiä sille henkilölle, joka tästä asiasta on kiinnostunut ja haluaisi tosiaan lajin pariin jotain vinkkejä ja rohkaisua? No niin kuin, kyllä mä niin kuin ihan lähtisin siitä, että tutustuu lajiin. Että niin kuin katsoo vaikka netistä, YouTubesta, ISSF:n sivuilta videoita, kun ammutaan maailmankapeissa, MM:issä ja EM:issä, niin katsoo videoita, miltä se ammunta näyttää. Ja katsoo, miltä se näyttää, kun huiput ampuu. Miten ne seisoo, missä niillä on ase, kun ne odottaa. Kopioi niiltä, koska ne tekee oikeita asioita. Ei sun kannata mennä sen radalle ja miettiä, että no okei, jos mä katson, että maailman paras tämän hetken skiitampuja ja Vincent Hancock seisoo tollaisessa asennossa, niin no mä seison päinvastaisesti, että se on varmaan parempi. No ei, kun teen niin kuin huiput tekee. Et ihan seuraa tarkkaan, mitä ne tekee ja kopioi niitä ja sen jälkeen menee radalle ja harjoittelee. Tämä on niinku yksi juttu, mitä niinku pitäisi itsekin tehdä paljon enemmän, kuvata niitä omia suorituksia, koska sulla on niinku tietty mielikuva siitä, että miten sä sen suoritat versus se, että kun sä niinku katsot sen videolta. Ehdottomasti tämäkin just yhtenä, että niinku kuvaa sitä omaa suorittamista ja mitä siinä tapahtuu ja miettii ihan rauhassa, mitä tekee, mutta niin kuin, että olit sä kokenut tai vasta-aloittelija, niin pitää tehdä oikeita asioita koko ajan, jos haluaa pärjätä. Ja sitten niin kuin se vasta-aloittelijan niin kuin ei kannata myöskään masentua siitä, että ne tulokset ei ole heti 2/5. Että niin kuin se on vaikeeta ja jos sä menet kilpailuihin, niin ei nyt kannata heti olettaa sitä, että sä voitat. Totta kai jokainen lähtee tavoittelemaan voittoa, mutta sä et todennäköisesti tule voittaa. Et niin kun ei auta syvästi masentua siitä, että se on vaikeaa. Että jokainen on käynyt sen polun, ketä on noussut, on hävinnyt, alkanut pikkuhiljaa pärjää, saa vähän kiinni siitä, että mitä tää on ja kehittyy. Ja sen jälkeen harjoittelee. Kyllä, toisto. Joo, ja sitten jos nyt ei millään keksi, niin Sallin sivuilta lähin paikkakunta seuraa. Juuri näin. Siis niin kun Sallin sivuilta lähtee katsoa, että okei, missä on lähin ampumarata ja menee sinne ja tutustuu. Ottaa yhteyttä ampumaradan ratamestariin tai puheenjohtajan tai johonkin yhteyttä, jos ei niin kun saa selville ja soittaa ja menee ja tutustuu ihmiseen ja pyytää apua ja silleen se toimii. Tässä varmaan pätee ihan sama kuin näissä meidän enemmän harrastamistoiminnallisen ammunnan lajeissa se, että aika niin kuin hienosti, kun meet vai ja kehtaat kysyä, niin saat vastikkeetonta apua niihin, ihan varmasti. Niihin omiin juttuihin. Et ei kannata jännittää sitä. Kaikki ammunnan harrastajat varmasti haluaa, jos on uusi innokas harrastaja, niin ottaa avosylin vastaan ja ehdottomasti niin kuin pitää kysyä. Ei niin kuin ihan turhaa hakata päätä seinään yksin, jos ei onnistu, niin ei onnistu. Niin menee kysyä apua. Ja aina voi ostaa valmennusta. Sitäkin Suomessa saa. Ei se niin kuin. Niin kyllä se on niin kuin hienoa nyt niin kuin tässä. Mutta tuosta tulikin mieleen, että paljon niin kuin noin Suomessa on harrastajia, jotka ampuu skiittiä. No mä just laskeskelin sitä yksi päivä kaverin kanssa, että mitä voisi olla skiitissä niin kuin aktiivisia kilpa-ampujia, niin ikäkausi ja yleisen sarja kun ottaa, niin 150 on niin kuin skiitin ampujia. Sitten tietenkin, jos otetaan mukaan metsästyshaulikko vielä, eli tämä teidän kutsuma BA, mitä meillä päin kutsutaan puskaksi, niin jos otetaan ne mukaan vielä siihen kaikkiin, niin kyllä me mennään sitten yli 200 jo. On niin kuin sellaisia, ketkä käy kilpailuissa. Ja sitten taas
pelkästään ketkä käy harjoittelemaan vaikka huvin vuoksi, niin määrä nousee aina. Joo, totta kai joo. Onko niinku Suomessa niin kuinka paljon niinku tämmöisiä puhtaita skiit-kisoja? Ja no, mä voisin kuvitella, että niitä mettästys-PA-kisoja on ehkä enemmän näillä pikkuradoilla ja tämmöisiä, mutta... Joo, just näin, että niin kun, pikkuradoilla on enemmän just puska ja metsästystrap-kisoja, missä paikalliset käy ampumassa. Sitten taas on ratoja, tai sitten niin isommilla radoilla enemmän niin puhtaita skiittikilpailuja. Puhtaita skiittikilpailuja on Suomessa varmaan 10, niin missä ammutaan 2-päiväisiä kisoja. Sitten on tietenkin semmoisia 1 päivän pikkukisoja, mutta niitä on aika vähän. Okay. Et se on suuri osa niin 2-päiväinen skiittikilpailu. Mä en välttämättä sanoisi, että niitä on hirveän vähänkään. Silleen niin kuin ottaa huomioon muut ampumalajit. Niin kyllä. Joo, ei olekaan. Että niin kuin, että kyllä niin kuin pitkin kesää, kun ei kesässä kumminkaan niin montaa viikonloppua. Ei ole. Eka kisat nyt yleensä on jo heti tyyliin toukokuun ekana viikonloppuna. Mutta sitten siihen tulee tiettyjä käppejä, että ei ole kisoja. Mutta pitkin kesää niitä ja sitten yleensä viimeiset on syyskuun ekana viikonloppuna. Mun mielestä, niin jos niin puhutaan taas niin pyöristetty, jos meillä on 10 kisaa kesässä, mutta meillä on niin 150 harrastajaa, niin siihen harrastajamäärään nähden, niin niitä on niin kyllä aika paljon niin. Heittäisin. Kyllä. Mitähän PR:ssä se on ehkä 100 kilpailijaa? No. 50-100, sanotaan siihen väliin. Kilpailuja on ehkä 3 vuodessa. Niin. On tosi vähän. No ei 5 enempää ainakaan. Ei, toki. No riippuu tietysti, mitä me lasketaan kilpailuksi, mutta virallisia sallinalaisia kilpailuja. Nyt on 3. Nyt tulee, ei kun 4. 4. Joo. Tulee, mutta toki Suomessa laji on vähän ehkä uudempi, kun se on nyt niin, vuoden vaihteessa. Vuoden ollut. Nyt tämä on itse asiassa tämä laji, mistä mä kuulin vasta. Mä pääsin kärryille, koska liiton toimittaja sanoi, että on tullut taas yksi uusi laji, että mukaan. Että se on ilmeisesti tämä. Kyllä. Yes. Mutta hei, onko me palasteltu? Kyllä me varmaan tämä ollaan aika hyvin saatu nippuun. Nyt ei muuta kuin äkkiä kuulija haulikko kaupoille, paukut reppuun ja ei muuta kuin radalle ja näillä ohjeen kiekkoa tonttiin. Näin on. Mä melkein niin kuin itsekin innostun vähän sillä lailla, että pitäisikö niin kuin oikein mennä sitten, vaikka se on nyt sitä puskakiekkoa, niin sillä ihan sillä vuorolle nyt sitten. Niin. Joo, ehdottomasti. Ja niin kuin lähtee siitä, että ostaa 1 lavan paukkuja ja alkaa harjoittella. Kyllä. Eli 25 000. No niin, jes. Hei, kiitos kun jaksoit kuunnella tänne saakka. Erityisen suuret kiitokset vieraallemme Eetulle. Ja ota meidät seurantaa Spotifyssa ja Instagramissa ja laita ihmeessä kehitysideoita, jos semmoisia on, niin Instagramin inboxiin. Kiitos.